Welcome to VPS press conference after FK Žalgiris and VPS UACL qualification game. Game ended 1-0 to the home team, and FK Žalgiris advances to the second round. Jussi, your comments about the game. Okay, first of all, I think it was a great game, great experience for us. It was a really nice atmosphere, and of course we don't play often games like this. And but also I think in the same way, first leg in our home game, it was also great experience there also. And I think we need to talk about a little bit about the both games together, because of course it's not just that this game. So there was a quite big regret. First of all, if we think about it, that both games are how we lost it. So in both winning goals, last seconds. So these are of course things what never should happen now. And there's also big ifs. So if you think about it, first game, it was a 100% penalty for us, should be really early in the game. Today we saw it, my opinion, quite clear red card should be there. And these are really big moments what change matches, huh? And now in both games, these big moments went against us. So I think we can feel quite unlucky about this. And same also if you think about the second half, it's two handballs there in the penalty box. Both we don't get anything. And but these are just the things, what happens in the football, but that's why it feels a little bit pity, because we knew it, and of course also today we saw it, that Žalgiris, there's more quality in the team, and we can say it, it's a bigger and better team what we are, but the way of doing things, how we are doing, we put them really under pressure in a certain moments, and our way of playing, we forced them to do this kind of mistakes what they did it in the first game, and now this game also, these two big incidents, and this we should have a credit, because that's our way of playing, and these are the chances how we can win better opponent like it's Žalgiris. And but it's a pity, because we didn't get any help from a referee, so just doing the things, so what they should do. But yeah, I think both teams played well, played their own style of football. It's two different style of football, and it was interesting both games. And I really enjoyed about the both matches, what happened there. There was a lot of happening and so on. And of course, what we were missing, especially in the second game, quite many players, so important players. So it wasn't easy, but I think our guys really showed courage and really gave everything. And we could compete also today against Žalgiris. Yeah, it's a pity about these goals in the last seconds, but yeah, so it's football. We are proud what we did it, but of course, congrats for Žalgiris and all the best when they are going for the next round. Oh?
Niin, otetaan suomeksi sitten, että tuossa just puhuit englanninkielisessä osuudessa näistä toisinpäin menneistä tuomioista, niin miten paljon se harmittaa enemmän kuin tämmöisten kuitenkin asioiden, mitä muut näkee, mutta neljä tyyppiä ei näe, niin harmittaa enemmän kuin se, että olisi hävitty kohtuu tasapuolisesti tuomittu peli? Niin, no totta kai noin ihan selviä tilanteita, esimerkiksi se ensimmäisen pelin penalti siinä, mitä alle 10 minuuttia pelattu, niin onhan se aika iso tuomio, että se menee väärin. Ja ihan sama tässä näin, että kyllä ne on niin kuin iso juttu ja totta kai ne harmittaa, mutta tuossa mä nyt suoraan sanon jätkille myöskin, että on vähän niin kuin sitä karu eurofutista niin sanotusti, että pienempi seura, pienempi futismaa ehkä, niin ei se niinku ihan helpolla saa noita, mutta tietysti aina toivoisi, että niinku tilanteet menisivät sen mukaan, mitä ne oikeasti on. Does media have any questions? Joo, Lauri tuli tosi niin kuin ennakkoluulottomasti sisään ja pelasi loistavan pelin, tosi rauhallinen suoritus ja tokalla jaksolla piti meidät vielä pelissä mukana muutamalla ihan loistavalla seivillä. Kovaan paikkaa Lauri sai sauman ja onnistui siinä kyllä ihan huikusti. No en mä oikeastaan. Mun mielestä esimerkiksi se, niin kuin sanotaan näin, että jos miettii vaikka se ensimmäinen 20 minuuttia siinä pelissä, kuinka monta kertaa me saatiin riisto yläalueen pallo tai heti riistosta saatiin pallo sinne niin kuin yläalueelle. Niin kuin, että niitä oli aika monta, että tavallaan mun mielestä me ei enää niin kuin paremmin voida puolustaa ja prässätä tuommoista jengiä vastaan. Saatiin niitä tilanteita, mitä niin kuin haluttiin, mutta tietysti kyllä meillä vähän loppui eväät sit kesken, että emme päästy niistä oikeastaan päättämään mitään. Että siinä mielessä niin kuin hyvin pelattu, mutta tietysti se jäi vähän piippuun, että eihän siinä niin kuin maalipaikkoja hirveästi ollut. Mutta niin sanottui saumoi luoda maalipaikkoja, niin oli aika monta siinä, varsinkin pelin alussa. Mutta sit tuommoiset niin kuin kyllähän se varmaan peli olisi muuttunut aika paljon, jos siitä olisi esimerkiksi se punainen kortti tullut. Että nämä on pienesti nämä asiat kiinni, mutta kyllähän se selvä on, että kyllähän meitä niin kuin tietysti poissaolojen takia niin hyökkäysvoimaa puuttu tietysti isosti. Puhut varmaan siitä tilanteessa, missä laskirjoitettiin tuossa palveluita. Kyllä, joo. Okay. No more questions. The conference has ended. Thank you for the participants. All right. Thank you.